Moros on täällä pyöräinen, tai periaatteessa vaan sanon nyt itteeni hullu. Se on hullu täällä näin, hullu 107. Tänään me kuvataan mun huoneen, se on tuolla takana. Niin mä näytän, että millainen huone mulla on nyt tehty, kun mä oon ollut mun pikkuveljen kanssa samassa huoneessa. Katsotaan nyt millainen se on. Kuvataan kahva. Ja... Ai että. On reput siististi ja on kaikkea. Näkyy hieno maisema ulos ja hienot verhot ja nyt hyllyt. Täällä on mun säpätää mitallia ja mun kuvaa ja mun väkiä ja vähän kirjoja, jos tulee tylsää illalla. Voi lukea. Sit on mun peti. Tälleen kivasti pistetty. Tässä mä sitten nukun. Ai että. Sitten täällä on kaikki mun... Täällä on niinku mun vaatte... Niinku, miten ne vaatelaatikko? Niin. Täällä on mun kaikki vaatteet. Ja sitten, kun on käyty tää nyt, niin... Niinku... Sit periaatteessa niinku... Tää näin. Tässä on tämmönen seinä. Tää on tämmönen kiva tumma vihreä tai tämmönen. Juu. Sitten... Itse mun, miten tätä nyt sanoo, setuppi. Saa ovi kiinni, että on paljon rauhallisempaa, ettei tuo ääni. Joo, ja mä unohdin muuten sanoa. Tässä on tämmönen valokatkaisi, älkää kysykö, minkä takia tässä on tää toinen. Nämä kaksi. Toi muistaakseni toimii, mutta tää toimii. Niin tästä painaa, niin tulee tämmönen valo tänne tuonne kattoon ja sitten se näkee ihan hyvin. Mut ite mä en tykkää pitää, vaan jos mä siivoan, niin mä välillä pidän tota. Kun mulla löytyy tämmönen lamppu, mikä valaisee ja mä käytän sitä varmaan talvella, kun nyt on kesä, niin ei tarvii. Täällä mä lataan puhelinta ja kaikenlaista. Toi ei ole kummin yhtään. Ja mikä tekee, niitä löytyy 200. Muisti joo, sen mä lataan. Tossa on mun reput. Tässä oli mun eskari- ja hoitoreppu. Ja tässä on nyt mun koulureppu, mitä mä käytän. Juu, eli se tuppi pelituoli. Ihan niinku ok. Sitten täällä on mulla... Mä käytän rattia tässä ja tämmöstä, mutta... Sitten ihan muuten vaan 2 näyttöä. Nyt tässä vähän... Et ei tarvi sit semmoista omaa setupin kuvaamisvideoa. Tässä tulee nyt mun huoneesittelulla vähän setuppireveaalia. Mulla on Pepsi Maxia. Jos mä saan kommentit tähän tää videolle, niin Coca-Cola vai Pepsi Maxi, kommentoikaa, jos mä saan kommentit tähän päälle. No lompakko, Prisman kuitti. Ja kuinka vanha, varmaan ihan uuski. Ei, tää on vähän vanhakin kaveri. Sitten on ihan kaiuttimet. Tuollakin on hiiri. Tää on tämmönen Exen hiiri. Ne on ok, että tässä pystyy vaihtamaan modeja ja tämmöstä. Sitten on Acerin tämmönen niinku hiirimatto. Tää on ihan ok, tämmönen nitro niinku. Joo, ja muuten tästä tuolista vielä. Mielestäni tää on hauska tämmönen vihreä. Tässä lukee tämmönen Apex Race ja... Sitten näitä saa säädettyä niinku ylemmäksi tai alemmaksi. Mä en tiedä mikä toi on tuolla, mut joo. Sitten täältä on vipu, millä saa säädettyä tätä näin, että tuleeko se ihan alas vai tämmötteeseen niin ihan pystyyn, tai ei nyt ihan pystyyn, mutta joo. Tuo on vähän johtosotkua, tietokone. Jos tässä on älkää kysykö sitten, että mikä tietokone toi on, kun mä en muista, pitää kysyä mä en muista, pitää kysyä sitä tuolta mun setältä. Koska on tietokone tietää tämmönen, mut joo. Täällä on tämmönen Logitechnikin kamera. Mä välillä teen pelivideoita niillä. Varmaan ootte nähnytkin. Tässä on kirkasti äsken. Tämmönen Logitechnikin. Mikä tää olikaan? Logitech jotain. Mä pistän sen kuvauksen, mikä toi oli toi. Tätä saa pistettyä kulkien täältä. Tää on niin hauska. Tätä pystyy säätämään ylemmäksi pystyyn tätä näyttöä, mutta tätä ei pysty ylemmäksi tai mitään niin nostaa. Ja sitten näppäimistö on kans Exen.
näppäimistö. Tää on ihan tämmönen... Tossa kuulitte. Mitä ihmeellistä. Tääkin on vaan... Joo, mitä mulla jäi? Ihan pöytä tämmönen, tää on aika huono, niinku en mä viitti sanoa sitä kirjosanaa, mutta tää on tämmönen huono, tää on enemmän joku, ei kauheasti tietokonepöytä, mutta tää vaihtuu kyllä mulla. Ja toi on roskista tuolla alla ja tää on kiva sitten talvella, kun on patteri tuolla, mikä menee niinku tuota noin. Juu. Sitten on tossa tietenkin taulu ja on akuankka, mitä mä välillä luoskelen. Mut juu. Kiitos kun katsoit tämän videon ja pistä tykkää sitä videolle ja tilaa kanava ihmeessä. Niin, ja sit kun kommentit päällä mä saan, niin ehdota jotain lisää videovinkkejä. Niin teeks mä lisää, niin mitä mä teen, niin teeks mä vlogivideoita vai teeks mä pelivideoita tai teeks mä molempia. Tai tälleen näin. Ehdottakaa, kun mä saan ne kommentit sit päälle. Me nähdään siis seuraavassa videossa toisen kerran. Muista tilaa kanava ja jaa tätä vaikka kavereille. Se oli hullu 197 täällä. Moikka!